Tällä kohteellahan oltiin siinä viime syksynä, eli täällä tehtiin se alustaraivaus motolle ja sitten täällä kävi kaivinkone, se täällä kävi vähän tekemässä ojia ja kääntömättäitä. Ja tuolla kohtaahan oli se naapurin metsä, eli no nyt näköjään siitä sitten hävinnyt. Toivon mukaan sieltä kerkis jotakin männynsiemeniä sitten tännekin tulla, eli lähetään kattoon, että kuinka tää kohde on tässä lähtenyt. Joo, no tossahan on heti alkuusakki jo erittäin hyvä männyn alku. Hyvä kohta, mistä näkee, että ne siitä on koneet ajanut, niin tännehän näitä männyn alkuja on tullut vaikka kuinka paljon. Tässä nyt löytyy aika hyvä tämmönen, katsotaan paljonko siinä on. Siinä on nyt 6 senttiä jo nämä männyt tälle vuodelle kasvanut tämmöisessä kääntömättäänsä. Ja tonnekin näköjään on jo tullut ja niitä on nyt ihan joka paikassa. Tää saattoi nyt olla oikea ratkaisu tälle kohteelle. Että tässä nyt ensinnäkin kävi kaivinkone ja se teki niitä ojia tohon ja sitten tämmösiä kääntömättäitä ja ojamättäitä. Eli tähän saatiin nyt sitten semmonen luonnon kylvö, eli nyt säästytään sieltä taimien ostamiselta ja muutaman päivän työltä. Tämähän nyt olisi ollut helppo istuttaa, että sehän nyt ei pinta-alaa ole hirveästi ja ihan semmoinen kohtuu hyvä maanpohja, mihinkä istuttaa. Mutta annetaan nyt luonnon hoitaa tämä ja on tänne nyt näköjään jo koivujakin tullut. Mä meinaan tämän kohteen nyt sitten, tämän tulevaisuus, niin mä koitan tähän kyllä kans saada semmoseen sekamettä. Sitten täältä näköjään löytyy maissijyviäkin, eli täällä on paikallinen mettästäjä, niin on tuonut maissijyviä tänne ja se varmaan kokeilee kyyhkystä saada täältä mettästettyä. Toivon mukaan niitä itsekin sitten metsänomistajana sais edes yhden tai kaksi herkutella. Ja nyt on sitten muutamassa päivässä nyt elokuussa niin tullut koko elokuun sademäärä vettä ja päästä täällä on näköisäkin ohi, se nyt näyttää oleva. Mutta se on nyt hyvä puoli, että kun nämä naverot on tänne tehty, niin tämäkin tämmönen kohta, niin tää kumminkin rupee pysyy sitten kuivana, eli tähän saadaan erittäin hyvä niin metsän pohja ja tää ei oo sitten enää veden vaivaamaa aluetta. Ei kuule näihin näkymiin, niin lopetetaan tältä kohteelta. Ripet Films toivottaa kaikille kanavan tilaajille ja katsojille niin hyvää alkusyksyä.